Moi ja tervetuloa uuden Ranska rikkaaksi -jakson pariin. Eli tänään sitten me ostetaan pele. Kyllä, pele. Ja jos joku sanoo, että otsikko on clickbait, niin nää. Come on. Ranska rikkaaksi. Meillä oli vaihtoehtona pele, maalivahti pele. Ja mulla oli siellä vaihtoehtona suluissa Prime. Jos nyt joku otti sen tosissaan, niin en mä voi vaan uskoa, että joku olisi oikeasti otti sen tosissaan kerran, niin kuin, miten se nyt selittäisi. Mä sanoin kirkkaasti siinä videolla, että veskavaihtoehtona on pele, ja se Prime oli läppä, koska niin kuin Ranska-sarja, niin mitä mä teen pelellä, ja toinen juttu, Prime-pele ei olisi edes saatavilla. Eli pele hommataan, tai hommattiin jo, eli siis veskavaihtoehtoinahan meillä oli Kostil Rafier pele. Siis te äijät äänestitte peleen voittajaksi vaan sen nimen takia. En mä näe mitään syytä, te tykkäätte trollata. Ja sitten Mandanta. Ja äänet meni seuraavalla tavalla. Elikkä Kostil sai 220 ääntä. Vai toi on kuvan tätä jo heti sunnuntaina samana päivänä, kun tää video tuli viime Ranskan rikkaaksi tuli ulos, joten varmaan kun tää video tuli ulos, siihen tullut lisääkin ääniä. Mutta Pele voitti kuitenkin kohtuu kirkkaasti. Eli Pele sai 1118 ääntä. Kiitos vaan tästä. Mulla on nyt Nonre hopea maalivahti. Mandanta sen sijaan sai 198 ääntä vaan, eli se ei hännän huipuksi. Ja sitten Rafier Munapää oli hyvänä kakkosena 583 ääntä. Mutta siis Pele voitti kuitenkin noin 500 äänellä tätä kuvattaessa. Ja tosiaan se tilanne on voinut vähän muuttua, kun tämä video tulee ulos, mutta mä oon aika varma, että Pele on myöskin silloin eniten ääniä. Hei, jos tykkää tästä Ranskan rikkaaksi -sarjasta, droppaa ihmeessä tähän videon tykkäys. Ja jos oot vielä uusi tällä kanavalla, niin tilaa ihmeessä kanava tosta alta. Jouluaatto lähestyy, se on mulle niinku tavallaan aikainen joululahja, jos haluaa näin ajatella. Elikkä pele maaliin, on se pieni upgrade Saliniin verrattuna, mutta no, nimenomaan pieni upgrade. Vaihtoehto oli just se Rafier, minkä mä odotin tässä voittamaan äänestykseen. Mä ajattelin, että tää niinku, joo mä tiedän, että osa äänestää niinku trollatakseen näitä niinku pelejä, viimeksi äänestin Mätiöitä. Itseasiassa Mätiö taisi olla, se oli kolmas toppari, mutta sai kuitenkin aika hyvin ääniä. Mut siis, jotkut äänestää ihan trollatakseen pelejä, mutta en mä odottanut niinku niin paljon osais kuitenkin. Kuitenkin Rafier, mun niinku semmonen perus inhokki maalivahti, niin miten se ei voittanut tätä äänestystä? En tiedä, mut nyt meillä on Nonre-pele, siis toi vaan, tai niinku yhtään näytöstä tätä tiimiä olisi niinku päivitetty. Ei yhtään siltä. Ja mennään suoraan sitten ensi jakson vaihtoehtoihin. Ostetaanko heti uusi veska? No ei sentään, vaan mä kelasin, että voitais nyt ostaa uusi CDM tän Marg-tilalle. Tää teki niin outo, kun tässä on tää Q eikä oota. Se nimittäin näyttää oota, sit olisi niinku Marko, mut kun se on Marg, niin sit, niin. Jotenkin nimi painunut mieleen. Mä kelasin, että uusi CDM olisi silti ihan pätevä juttu. Mä en laita ehdolle vielä Kantee, enkä Bakayokoa, koska jos Kante olisi ehdolla, se voittaisi. Jos Bakayoko olisi, se voittaisi sen varmasti. Vaan katsotaan niitä muita vaihtoehtoja. Kuitenkin ihan ok pohjat, mä ajattelin laittaa vaihtoehtoja, eli tsiikataan. Eli varmaan Schneiderlin on ainakin yksi, ei Matuidia. Joo, Schneiderlin tosta noin, se on ihan saletti ehdokas. Steven Enzonsi, se on erittäin pätevä myöskin tossa, mies kuin veistos, äijä on ihan kunnon tankki, ja sitten mitkäs yksi tai kaksi pistetään High to Low nyt kuitenkin varmaan, ja Cold, niin löytyy ehkä vähän parempia, niin mitkä kaksi muuta, Bakayoko tosissaankaan ei, koska mä tiedän, se voittaa se ylivoimaisesti, ja ei mä halua asettaa silleen niinku, sellaista niinku varmaa tavallaan voittajaa suoraan, koska sit se äänestys on vähän niinku turha mun mielestä. Otetaan Arsenalin miestä Kokelin ja katsotaan trollatteko te jälleen annette mulle Kokelinin, koska sekin on aika, no, aika turha. Ja tässä olisi Gonalons ja Gilavogi, mutta ne on ehkä vähän liian samantapaisen pelaa kuin Schneiderlin ja Enzonsi. Että olisiko sit yksi vähän tämmönen niinku CM-tyyppisempi vaihtoehto sit vielä, joka pelaisi kuitenkin pohjaa Sanson. Se on ihan all-round beast. Oliko tällä high medium? Ei enää. Muistin viime vuonna high medium. Tänä vuonna medium. Eli niittenkin puolesta parempi. Sitten tää Cyprian on kans ihan nice. Mut mä laitan heiton, se on niin lyhyt. Kuin pitkä Sanson on. Se on ihan yhtä lyhyt kai. Mä laitan Sansonin kuitenkin tohon. Tässä on 4 vaihtoehtoa. Ja mikä tässä näistä tuleekaan, niin ne pelais pohjaa. Elikkä myöskin Sanson, vaikka se olisi varmaan vielä parempi CM-nä kenties, niin se on silti pohjalla tässä. Elikkä Schneiderlin, Enzonsi, Kokelin ja Sanson. Ne on kaikki kyllä kommentoituneet tonne alas. Ja tykätyin kommentti voittaa, mutta toivon, että se kommenttijuttu ei tarkoita niinku glitchaa, että jostain syystä se ei aina näytä niitä tykätyimpiä kommentteja sillä aina ylimpänä, niin kuin pitäisi toimia. Sen pitäisi toimia, että niinku kaikki 4 on siinä heti. Ne kaikki on kommentoissa joka tapauksessa, että sit jos
teettänä heti Schneiderin ja vaikka tohtaa äänestää siitä, ja se kyllä löytyy, mutta pitää mennä joskus alaspäin. Mä en voi sille mitään. Ja mä voisin heittää tonne ilmoitusboksi, saat teidän äänestyksen myöskin, mutta näihin sarjoihin kuuluu se, että niinku äänestetään sille tykkäämällä kommenttia. Se on ollut se perinne Brasilian parhaaksi sarjasta saakka, enkä mä halua ainakaan vielä lopettaa sitä perinnettä. Mut joo. Tänään pelataan sitten pelellä. Pelen debyytti. Me ollaan voitettu kaikki pelit, kaikki 3 jaksoa tähän mennessä. Onko tämä 4. jakso putkeen voitokasta juoksua Ranskalla? Toivottavasti kyllä. Umtiti pelaa vielä täällä. Oikeastihan se loukkaantui pariksi kuukaudeksi valitettavasti, mutta meillä se on kuitenkin jengissä. Ja totta kai Pogba yksi joukkueen tähtipelastaja. Isoin tähti oikeastaan näin paperilla. Mutta myöskin tämä Muset antaa hyvä haasteen sille niin joukkueen isommalle tähdelle niin tehojen puolesta. Eli 3 matsia, 3 maalia ja 5 syöttöä myöskin. 96 vuonna syntynyt kaverit, nuori kaveri vielä. En tiedä millainen tulevaisuus oikeasti on edessä, mutta ainakin meidän tiimissä aika kirkkaalta näyttää tulevaisuus. Jengi on sanonut, että älä korvaa tätä koskaan. Kyllä varmaan joskus korvataan, mutta vielä ei ole sille ehkä kauheita kiirettä kuitenkin, jos niin kuin tällaisia tehoja tulee. Että on joka peli tehnyt sen yhden maalin. Et tasainen maalintekijä ja siihen päälle vielä niinku 5 syöttöä on aika massiivinen. Gameiro 2 peli, 3 maalia, 1 syöttö, ei todellakaan huono. Et niinku kärkikaksikko on ollut aika kovassa iskussa. Heitetään noi fitnessit kuntoon ja tsekataan muutenkin noi päivittäiset tavoitteet ja myöskin weekly-tavoitteissa pitäisi olla jotain kleimattavaa kai. On siellä ainakin yksi tehtävän tehtynä mun mielestä. Eli tosta Monprisille fitnessiä, Umtitille fitnessiä, että äijä jaksaa vaikka loukkaantuneena painaa siitä, niin voi kun se oikeastikin korjaantuisi yhdellä fitnesskortilla. Ja noin, peleillä on totta kai full fitness, se on fresh äijä suoraa paketista. Ja joo, täällä on kleimattavaa, eli buy a player, 500 coinsia, tai sen edestä pitää ostaa pelaaja bronze contract packi, aivan super lupaava alku tähän näin. Sit score for Argentina, 200 coinsia, silver gift packi, kelpaa. Ja mitä muita? Laitetaan sopimus tässä, keep it on the ground. Saattaa onnistua, weekly objectives, eli 30 maalia meikäläinen score, ja täältä me saadaan 2 pelaajan päkki. Okei, avataan se tässä. Mulla on täällä paljon paketteja. Itse näkyyköhän se täällä? Meinaa yleensä torennettaa tasan 30 päkkiä. Meillä on 31. Se on tää kuitenkin. Elikkä 2 pelaajaa. Toinen niistä on Rare. Jos tästä tulee jotain hyvää, niin en mä tiedä mitä sanoo. Ihan käsittämätöntä, mutta ei oo tauluja. Skippaillaan ja dippaillaan vaan toi paketti. Tästä näin täältä me saadaan Brahimi 82. Fair enough. Onko tää tradeable? Tää ei oo tradeable. No joo, ihan sama. Kai se menee noinkin. Hetkone. Mahtokohan se olla just toi? Eks noi objectives-paketit on yleensä? En mä tiedä. No, tollanen saatiin kuitenkin. Vielä piti se sopimus laittaa. Ja täältä EA, come on. Anna meille tästä palkkioks bronze-kontrakteja. Niitä mä kaipaan. Siis se on niinku, se olisi huippuvaihto. Laita sopimuksen, saat bronze-sopimuksia. Se ei oo edes vörttiä, mutta mä toivon, että tuot jotain coinsseja. Pientä packia, ehkä silver gift packi vaikkapa, koska niistä välillä tulee hyviäkin. Eli katsotaan, 200 coinsia, okei, no se kelpaa pienestä vaivasta. Nyt kuitenkin aika lähtee matsiin, eli jatkuuko voittoputki? Voiton me voitetaan kolmostivarin titteli myöskin, että siinä mielessä on tärkeä matsi. Nousu on jo varmistettu, ja eipä kai siinä. Nähdään ihan kohta pelin parissa. Ja päivän vastustaja tulee tässä, ja okei, siellä on vähän mielenkiintoisempaa settiä. Elikkä siellä on toi Norja 2, kun meillä mäkin pelasin yhden jakson, elikkä toi Player of the Year-kortti, en kyllä nimeä muista täytyy, jos olisi toi toinen, toi 91 pace-toppari. On Jarstein, Schmelzer, Vidal, Tidavi, Werner, Rui Costa, Gameiro, Tolisso, ja kuka tuolla RP:nä oli? Mä missasin sen, en ehtinyt siis tsiikata. Mutta joo, tykkään ton tiimin kyllä ulkonäöstä, en voi sitä kiistää. Että oli Bundesliga aika paljolti, sit oli ne Norjan liigatopparit, ja vähän Ikonia ja Gameiro. Gameiro ei ollut ihan Fulkemilla, mutta väliäkö sillä? On siellä nyt vähän väliä, mutta kuitenkin siis niinku ei ollenkaan hassumman näköinen tiimi. Et joo, plussaa kyllä tosta, että vähän erilaista tiimiä. Toki ei munkaan nyt ihan kaiken klassisin oo, että kuinka monella on niinku ollut Pele maalissa. No ei varmaan hirveen monella. Enkä tarkoita pelkästään tai ylipäätänsä mikä tahansa peliversio. Okei, olisi sitten oikealla pelipaikalla veska tai sitten ei, niin harva niinku mitään pelejä on maalissa peluttanut. Mutta jos te kuulutte Pelekängiin, niin ostakaa ihmeessä toi pele ja laittakaa se maali ja tsiikatkaa, että onko se mistään kotoisin. Älkää antako ratingin hämätä liikaa, muistakaa kuitenkin, että toi on niinku pele. Se kertoo jo jotain. Tästä Gameiro, come on, oisko heti? Kyllä, sinne menee. Siis tää Ranska tiimi. Tällä kyllä sujuu niinku pelistä toiseen, en mä voi muuta sanoa. Come on Pogba, ei maalia.
No ei maalia joo, mutta siis piti sanoa, että ei peliä ilman Pogban maalia, mutta tota noin, niin sieltä sit oli tulossa ei maalia, ja kun mä kerran sitä oli jo sanomassa, niin tota noin, niin näinhän siinä juuri kävi, että sitä maalia ei tule. Tuleeko sitten toi... Rui Costa pistää parasta, ja hieno äänipiikikin sieltä tulee, mutta siis ai että. Siinä Rui Costa yhtäkkiä vaan tulee niinku estää Wernerin maalin, ja wow. Okei, siinä... En mä tiedä. Kaksi äijää vaan törmää toisiinsa. No nyt pitänee keskittyä. Nyt pitänee keskittyä, kun Costa ampuukin jo sitten ylärimaa. Huhhuh. Nice. Sieltä tekee... Oi vitsit, Cordevalo onkin loukkaantunut. Okei. Ei se nyt hirveästi vaikuta. Kyllä se vähän vaikuttaa niinku tohon aina sen hetken, kun se on loukkaantuneena, niin tohon peli... Itseasiassa, kuinka kohan paljon se mahtaa vaikuttaa niinku tohon suoritukseen? Siis joo, mä tiedän, että Ultimate Teamissa nyt ei pelaat loukkaannut pysyvästi. Tai siis niinku silleen pelin jälkeen joo, mutta niinku kesken pelin ei, tai ei voi loukkaantua silleen, että pitää subata pelaaja pois pelistä. Se on mahdotonta. Ja mä mietin tolleen, kun ne loukkaantuu hetkellisesti, kun se on tommonen, niinku, tommonen laastari tai tollanen tossa pään yllä. Mä mietin, että kuinka kohan paljon se niinku, tavallaan vaikuttaa suorituksiin siinä aikaan, kun se on loukkaantuneena. Vitsit, siitä kun olisi mennyt, olisi kimmonnut maali, jos ollut kova. Silleen niinku, ei, mä tiedän, voiko sitä oikein mitenkään tutkia, mutta se on silleen niinku, jännä olisi niinku, tietää. Kannattaako se saada, joka niinku vähän aikaa loukkaantuneena, niin luopua heti palosta, vai kannattaako hyökätä niinku normaalisti? Siinä niinku oma usein loukkaantuna pelaaja tehnyt maalia, et ei se nyt siitä ole jäänyt kiinni. Umtiti, siitä! En mä tiedä mitä mä oikein hain. Umtiti vei vaan vasuri, niin mä lähdin kääntää just sille vasemmalle jalalle, ja tota noin, niin siitä olikin aika huono vetotontti. Joten siinä mielessä suhteessa tohon paikkaan, niin tota noin, niin uusi kulma on jopa ihan decentisti. Nyt vaan tästä ihan maltilla. Oi vitsit, siinä on Cameiro, ja tolppa! Damn! 2-0 erittäin lähellä. Hyvin pelattu tilanne, mutta tota noin, niin tolpatkin on nyt sitten tasan 1-1. Nice, taas mennään, taas se Cordoval, nyt se on pilkku, kyllä. Arturo Vidal pakotetaan rikkeeseen ihan tähän ekan puoleen loppuun, ja tästä olisi nyt erittäin, vähän lagaakin kyllä, ei niin vähäkään, mutta joka tapauksessa tästä olisi nyt erittäin hyvä tontti pistää se pallo, tai pallomaali ja tilanteeksi 2-0. Eli mä nyt koitan tästä, että mä vähän niin kuin hämää, ja sitten lopussa vaihdan suuntaa, ja siellä se pallo on ainakin maalissa. En mä tiedä, hämäskö toi mitenkään, kun toi jäi keskelle, mutta pääpointti on kuitenkin se, että tilanne on 2-0, Paul Pogba tekee sen maali, että niin kuin mä sanoin aiemmin, että ei peliä ilman Pogban maalia, ja edelleen tää pitää paikkaansa kyllä. Ja siihen päättyy eka puolella, että tässä näette vielä noi statsit, että niin kuin ihan ansaittu johto. Vähän vaan tää lagi tässä nyt pelottaa, että en mä tiedä pelottaako, mutta tota noin niin, ei se mikään mukava kappelta lagissa, ja se vaan, että tota noin niin, toivottavasti ei meikäläisiltä katkee, kun tota toi, siis mulla pitäisi olla tässä kyllä hyvä netti, mä maksan parhaasta netistä, mitä tähän saa. Se on viime aikoina, siinä niin viimeisen kahden viikon aikana, ei ollut niin hyvä kuin aikaisemmin, sanotaanko näin. Ei se nyt vieläkään mikään siellä niinku umpi surkea tai mitään tällaista ole, mutta ei ollut oikein samalla tasolla silleen, että vähän enemmän lagailu joskus pelit jopa, ja se on vähän huolestuttavaa. Että täytyy katsoa, että täytyykö sitten vaihtaa tota netin tarjoajaa, vai alkaisiko se pelittää jossain vaiheessa. Tästä museet kuitenkin, älä jaksa. Älä edes aloita museet. Sä tiedät, mitä sä jälleen kerran teit. Siis toi äijä. Tää äijä ei todellakaan ole alle 70 rated hopee hyökkääjä. Tää ei todellakaan ole sellainen in-game. Siis toi äijä. Se on vaan... Se on jotain ihan next level. Se on rage quit kone. You lost your connection to your opponent. Terveisin museet. Ostakaa se! Jos teillä on valioliiga tai ranskatiimi ja teillä ei ole musettia siellä piikissä, mitä te teette? Ostakaa se! Siis, joo, tää ei oo mikään pricefixausyritys, että niinku, joo, mulla on musettia transferlistalle ja nyt te ostatte ne ja mä käärin rahat talteen. Ei huono idea muuten. Ei, en todellakaan tee sitä, mutta siis niinku, kokeilkaa sitä, kun siis, en mä tiedä, se vaan suoriutuu näissä peleissä. Jälleen kerran hyökkäyskolmikko, Muset, Cameiro ja Pogba on ne maalintekijät. Pele piti nollat. Ei hassumpaa, sanotaanko näin. Syöttäjinä, no Muset jälleen, Muset ja Cameiro, tällä kertaa Muset ei ollut yksin tehokunkku, mutta jaetulla silti, että 1+1 tehoilla ja Cameiro niin ikään 1+1. Ja sitten Marge, todennäköisesti viimeisessään pelissään, niin tota noin, niin syötti myöskin maali. Ei se mikään huono, mä haluan vaan niinku upgradea sitä. Saa nähdä vaan trollatteko te äänestätte sen kokeilini, joka nyt on ehkä vähän nihkeä pelissä. Vaikka Arsenal-miehiä onkin, ja vaikka Viljami ehkä tykkäsi, että mä dissaan sitä, mutta statsien puolesta se on vähän nihkeä. Tässä nyt vielä nää statsit, vaikka me nähtiin ne just vähän niinku tyyliin äskenkin, koska tota noin, niin äsken oli puoliaikatauko,
Ja sit tuli vielä kerran muset ja pisti ton kaveri halki, poikki ja pinoa, ja se on sillä selvä. Kolmosdivarin titteli, tervetuloa. Tervetuloa kotiin. Elikkä 7-0-1 hävittiin ihan eka peli tällä kaudella, just pakettiskuadilla. Ja nyt sitten ollaan otettu voittoja. Tsekatkaa toi Rollan ilme tossa. Toi ei edes näytä aidolta, toi Ronaldon ilme tossa. Mä en oo ikinä sillä ton näköistä ilmettä ennen, siis niinku... Toi kaikki kasvun piirteet ja kaikki ei, toi on niin feikki mun mielestä. Mut se siitä, mä napaan kuitenkin 11 kiloa coinsa ja feikkisnipuks käyttäjälle, koska mä oon feikki. Moni on kysynyt, miksi feikkisnipuks, niin no se on vähän niinku viime vuoden perinteistä jälkeen, ja siis se on vaan jäänyt siinä. Se tekee, että ihmiset saa kysyä, että miksi feikkisnipuks, sanotaanko vaikka... No okei, toi nyt on vähän vanha juttu, että siksi et kysyä, siksi. Mut kuitenkin, se nyt vaan jäi tonne. Tai no ei se nyt vaan jäänyt siis niinku, eihän mun nimi aluksi ollut Pleikka 4 feikkisnipuks, koska mä olin viime vuonna Xboxilla, mutta mä vaihdoin sen feikkisnipuksiksi tälläkin, koska halusin. Olisiko ollut on huono sitten FIFA 16 käyttäjä, niin taisi muuten olla. Silloin mä pääsin viimeksi Pleikalla niin kuin ennen tätä FIFAa tietenkin. Ja ollaan sitten kakkosdivarissa tosissaankin. Tässä nyt on leaderboardissa jotain kaverita, Great Gekko, ai että, äijä on kyllä legenda. Teille toi nimi ei sano mitään, enkä mäkään tiedä yhtään millainen kaveri se oikeasti on, mutta FIFA 12, kun mä pääsin Seasons-pelimuotoon, mä kohtasin ton silloin Seasons-pelissä, ja sen jälkeen me juteltiin, eli siitä on niinku tyyliin 6 vuotta aikaa, ja äijä pelaa vielä FIFAa, ja viepä pelannut tasan tismalleen yhtä paljon kausia kuin meikäläinen. Hieno juttu, Kekko. En mä siis tiedä, kuka äijä toi on, ja toi on kaiket italialainen kaveri, muistaakseni joo, ja Italian logokivittaisia, mutta kyllä me juteltiin joskus 6 vuotta sitten viimeksi. Ja tota, eipä kai siinä. Sellainen gameplay-osuus tällä kertaa, vielä olisi yksi divari kiivettävänä tässä näin, ja about 20 päivää aikaa, jouluaatto on siis. Kun tämä video tulee ulos, niin on alle 20 päivää kyllä. Mä en tiedä ihan tarkalleen, koska tämä tulee. Sä oot 19 tai 18 päivää, mä olettaisin ainakin näin hetkonen. Eikö tämä varmaan tule tiistain tai keskiviikkona? Todennäköisesti ainakin, joten silloin ainakin. On vähän alta 20 päivää aikaa, siis minkä takia mä puhun siitä, niin sen takia, että mulla on tavallaan niin kuin... Se ei edelleenkaan ole tavoite, mutta siis olisi niinku siistiä olla silloin ykkösdivarissa. Ja ykkösdivari ei ole mikään älytön saavutus, mutta hei, se olisi kuitenkin niinku siistiä olla silloin. Ja vielä kertauksen vuoksi ensin ostetaan uusi pohjapelaaja. Vaihtoehdot oli Steven Enzonsi, Schneiderlin, toi Sanson sekä Kokelin. Otetaan vielä pieni, kun toi gameplay-osuus oli niin lyhyt oikeastaan. Siis en mä voi mitään, että kaveri vaan niinku lähti. Se ei vaan niinku kestänyt musettia. No otetaan pieni statsivertailu, mikä näistä on statsien puolesta paras. Te totta kai teette lopullisen valinnan, se on päivän selvää, mutta kumpi olisi parempi, niinku Schneiderlin vai toi Enzon? Siinä on nimittäin vähän samantyylisiä pelaajia. Ja Kokelin, no se nyt on... No se ei se nyt niin paha ole. Ja sitten toi Sanson on vähän niinku erityyppinen pelaaja. Se ei ole niin semmonen pohjapelaaja. Se on allround-pelaaja enemmänkin. Elikkä... Schneiderin vastaan Enzonsi, no Enzonsi on fyysisempi, Schneiderin nopeampi, parempi pallon kanssa. Mistä tykkää pohjalla? Se on ihan siitä kiinni. Enzonsi 6'3", medium ja Schneiderin vaan 5'11", mutta medium high sen sijaan. Sitten Kokelin. No Kokelin on vähän niinku huonon miehen, tai huonompi Schneiderlin, että häviää kaikille siinä. Mutta se on Arsenalin pelaaja, joten se on plussaa. Mitä muuta plussaa verrattuna Schneiderliin, niin mä en oikeastaan keksikään. Ja niinku sanoin, Sanson on sitten vähän erityyppinen pelaaja. Että osaa vähän kaikkea. Että jos nyt vertaa statsien puolesta, ne häviää Kokelinen defendingissä, physicals vie muissa kohtuu selkeästi. Sama Enzonsissa ja sama Schneiderlinissa, mikä on yllätys, että niinku Sanson on parempi pallon kanssa, mutta huonompi puolustaan kuin noin muut kaverit. Ei paljon, mutta vähän kuitenkin. Tehkää teidän valintanne, ja hei, jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Ja seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkit videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!